No niin, me ollaan nyt uudessa videossa ja mä oon laitettu oikeesti aika monta kertaa tätä videoja. Joo. Kasvatte sen foreheadiin, mutta tässä miten hypnotisoidaan ihminen. Mä oon sanonut tämä sama juttu varmaan jo 3 kertaa. Pyörii. No niin. Oikeastaan nyt mä menen pukkiin, mitkä on totta kai ne on rikki. Tuossa on Titanic. Täällä on kukka. Hei, jotkut ihmiset on oikeesti ottanut tänne. Tiedätkö siis, tässä kuuluu vähän näitä. Okei, mä en tiedä mitä tuo tapahtuu, mutta mitä vitsiä tuo tapahtuu? Mutta tässä on tämmönen ja te ette saa tehdä sitä. Mutta niin mistä meidän avartio? Me tarvitaan se. Ja tossa on rikkinäinen osio. Ja kärpänen. Ei. Aurinko. Korvaa. Ja nenä. Mikä tää on? No miksi ne huulet näyttää niin punaisilta? Tässä on makkara ja toinen makkara. Mä en oikeastaan tiedä mitä tää tapahtuu, mutta tässä on penkki. Titanic. Tää on Titanic. Mä ajan sen suoraan siihen jääpalikkaan. No niin, nyt se osuu jo. Noin. Tämmönen. Maailman huonoin ikkuna. Ei sit näe yhtään mitään. Jos sä oot huono matikassa, niin tässä on sulle tämmönen peli. Ja Katossa voit laskea tosi hyvin. 1 + 1 on 3. no niin. Se oli kyllä 4, mutta okei. Mutta autoihin, ai vitsi. Rauhoitu. Rauhoitu. Wow. Bam. Rauhoitu. Oh, se melkein vaan heittäis pois siitä. No niin, tässä on. Se tulee oikeesti tätä oh my god. Miksi tässä on randomi naru? Siis tässä on vaan niinku randomi naru, missä on tämmönen metallijuttu. Tässä on kidutusla. Siis toi kidutuslaite. Mä en tiedä mikä tää on. En mä tiedä, tää on joku hävähti. Tän ei pitäis olla tässä, koska tää on ihan rikki. Mä en tiedä mitä siinä on tapahtunut. Jos sen kuuluu olla sellainen, niin mitä ihmettä. Tää on random kiipeilypaikka. Ja mä menen nyt koittamaan. Niin mä menen koittamaan kiivetä tätä. Siellä on hyvä penkki. Se on toisiksi paras penkki 2025. Me pitää kohta lopettaa tätä video, koska se on jo kohta 4 minuuttia. Ei haittaa. Kyllä se voi jatkaa. Taisi jo tarpeeksi, mutta me halutaan enemmän matskua, että miten mä sain tehty? Ei kuulu. En mä sanoisi tehty tätä koko hommaa. Tässä on naru. No nyt koitetaan vetää tää narun kanssa. Onko tää huijaamista vai ei? Mikä vitsi hyttylä täällä? No se tippuu. Narun alta. Se on kenttä. Mitäs? Tässä on miten kidotuslaitettu. Ui Edmo. Meidän pitää tehdä outro niin. Tässä on miten kidotuslaitettu. Joo. No niin. Nyt kidutetaan tää jätkä, että me saadaan enemmän matskua ja mä vikkaan mä jätän mun friendiltä nyt, että se voi saada hieronnan.
Ei ainakaan kirjoiteta sitä. Anna 5 tähteä Teemu-laitteelle. 5 tähteä! Mä en antanut 5 tähteä, koska tää on hyvä. Mä annoin 5 tähteä, koska mun se laitettaisiin tää 2 tunniksi. Onko mä veikkaan, että me pitää nyt tehdä outro, mutta eikö tää aika hyvä? Joo. Mennään jo, ei. Melkein. Mutta nyt ne. No niin, sä olit siellä tarpeeksi nyt vankila siitä. Ai vitsi. Puhelimelle kelle. Ui mun. Aina sitä suoraan vankilaan. Suoraan vankilaan. Tässä on siis tää vankila. Ja oikeesti on niinku kuulostaa jollakin hyttyseltä. Tästä ei edes pääse sisälle, pitää mennä täältä. Niin. Ja tääkään ei toimi kauhean hyvin. Pitää olla heijaita. No niin. Mä pitää tehdä nopeasti. Mä pitää tehdä nopeutua, että odotan, että mun frendi menee vankilaan ja sitten on hyvä outro. No niin, nyt mä oon vankilassa. Mä en varmaan pääse täällä pois tänään. Jos se voi lähteä vaikka viikon, mutta tähän mennessä en jääty mihinkään, koska mun frendi jäi tonne. En mä anna sulle mitään palkkaa. Jos se siellä vankilassa viikon, niin mä yhtäkkiä Mr. Beast ja annan sille 15 €. Escape Prison Roblox Simulaattori. Okei, no me pitää nyt tehdä outro, mutta takaisin sinne. Mitä sä Ei takaisin! Ei! Okei, no se meni sinne, mutta se meni sinne, mutta mä pitää nyt lopettaa tätä video, koska joo, mutta mä pitäisi tehdä rikkinäisen juttuun. Heippa!